Joo, hyvää alkavaa viikkoa kaikille karvakäsille sinne ruudun toiselle puolelle. Tästäpä se viikko taas niin kuin on pyörähtänyt ja tässä odottelen tällä hetkellä niin pakettia, sieltä pitäisi uutta kalastuslaakkua tulla ja muuta tarvikkeita ja niistä tullut sitten esittelyt luonnollisesti ja tässä on vetänyt settejä, vähän ahvenkuhaa, täsmäasseita, läjiä, että siinä on orka, 11 senttinen orka täsmäasseena, täsmäjikiivavaassa ja noitakin settejä tullut sitten vaikka kuin monta tälle kaavalle erilaista, että millä lähettää sitten kuhaa ahvenen ja haven perään. Ja näin pois päin. Tästä se on. Pientä. Tällä hetkellä tämä työhommani on vähän videohommia ja tämmöistä ja muutakin informaatiota sen puolesta joutuu tuosta laittelemaan, esimerkiksi messuista ja messuhommista. Eli Oulussa on seuraavat erämessut. Erämessut ne oli 17-19 päivä taisi olla. Siellä on ja sen jälkeen kesäkuussa Parkanossa on Pirkanmaan erämessut ja siellä on kanssa sitten mukana. Mutta eikä, että siinä perustouhumista ja siinä on anturiteline. Tuo minä kanssa sitten esittelen ja näytän, minkälainen systeemi se on tuolla. Tuo anturi, minko tai anturiteline, niin niitä katsotaan sitten, kun saa veneen, niin venneessä ihan. Tuossa on muuten, niin katsokaa. Kuka se siinä on? Niilo. Veette. Niilolla oli tämmöisiä tarroja se antoi. Tämmöiset tarrat antoi Niilo mulle. Ne voi jää vaikka johon niin pakkiin sitten laitto Niilon tarrat. Mutta eipä tässä tämän kummasempia, että näillä näppäimillä pitäisi paketin tulla postia, on seurannut tuossa. Pääsin sitten niistä tekemään pikku esittelyvideot ja näin poispäin. Mutta tosiaan sittenhän ne ensi viikolla alkaa tosi toimet, että jokainen työpäivä mennään järvellä sitten, että siitä se sitten alkaa. Maanantaista lähtien ollaan vesillä päivät ja ruvetaan pukkaamaan kalastusmateriaalia linjalle. Jännityksellä odotamme, että mitä sieltä on tulossa. Ja tuohan mulle tullut sitten luonnollisesti venneessä kaikuluottamista, mä humminbirdin 9 tuuman näytöllä oleva Hummingbird. Se on se megaversio, viistokaiku. Siihen on tälle kaavalle tullut sitten vielä tuo kaakosjäädi. Kaakosjäädi, että ei tarvii välttämättä persettä nostaa edes penkistä, kun tällä voi vaihdella taajuuksia, näyttötiloja ja kaikkea. Tällä se on kaakosjäätimellä. Niin tuostakin tullut sitten tarkempi esittely, kun piästään vesille. Ja eikä, siinä sen kummasempia. Pakistot odottaa vielä, siihen tullaan muutama pakki sitten lisää tuota tavarata, että siinä ei ole kaikki vielä vieheet. Tuotahan on kyselty, mikä se tuo, tuotahan on kyselty tuota rootless fishingin, että mikä se on, niin rootless fishingihän on maahan tuo ja niinku eomerikki ja minkä takia mulla niitä näkyy Eomeri, Rootlessin sun muita tarroja venneessä niin ne on maahantuojia ja yhteistyökumppaneita, että sen takia niitä näkyy, että se on minun työpaikalle, missä minä olen VK Store, mikä on minun työnantajani,
se on niille maahantuoja ja sitten muutenkin on maahantuojien kanssa tehdä erilaisia yhteistyökuvioita sitten. Niin. Semmosia systeemiä. Mutta eipä tässä tämän kummasempia pientä informaatiota ja päivän kuulumisia, että mitä tässä touhuttaa. Semmonenkin videosarja mulla olisi niinku, se pitää vielä sanoa tosin, niin semmonenkin videosarja mulla olisi niinku ideana tuossa, että minä veisin niinku muutaman nuoren kallaa. Muutama osa voisi tehdä 4-5 osaa vaikka, ja silloin tarvitsisi 4-5 kappaletta nuoria. Nuoria, ketä minä veisin kallaa ja opettaisin, ja niistä tulisi niin sitten niinku jaksot. Jaksot, että tuota nuoria kalastajia, niin miskä se ikähaarukka voisi laittoa. No, siitä lähti, kunhan vapaa pysyy kädessä, niin tuota. Mutta ei nyt mitään karvaperäisiä ukkoja, mutta ihan niin kuin nuoria, jotka haluaa oppia kalastamaan ja jikaamaan, niin semmoista sarjaa olisi mulla niin kuin ajatuksena tehdä. Mutta sitten tarvitsisi ne nuoret, ja sitten tietenkin ehtona on se, että ei pelkkää kamerata eikä YouTubessa esiintymistä, niin semmoiset on tietenkin sitten, että ehtona siinä. Mutta jos tullaan semmoisia nuoria nyt täältä alueelta, mahdollisimman läheltä kun löytyisi, niin pistää parempi Kiurvesi, Iisalaami. Niin jos tulluilta on siellä ruudun takana vanhempia, jotka haluaa että nuor oma lapsi pääsee oppimaan kalastusta, niin silloin voi minun sähköpostiin laittaa informaatiota, eli se on potturuokkomiukumaanko.gmail.com on se minun sähköpostiosoite, mihinkä pystyy sitten laittelemaan niihin se asia tiimolta viestiä, niin minä katson, että mitenkä tullut, että tulloko tarpeeksi paljon, tarvitsisi ainakin sen 5, niin sitten voisi lähteä sitä pikkuhiljaa sitä rakentamaan sitä systeemiä ja näin. Mutta semmonen idea mulla on. Mutta jos tuo on, niin sähköpostiin vaan tietoa. Olipa sitten nuori tai nuoren vanhempi, niin, jolla on kiinnostusta, niin sitä voi sitten katsella. Ja lähteä asioita viemään eteenpäin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin tunnelmiin.